Moikka! Meidän kesä on mennyt vilisten ohi. En ole ihan vähän aikaa tehnyt videoeditointia, minkä mä tajusin sen just tässä aamupalolla. Me ollaan tehty Skylinelle tosi paljon, CVLlä jonkun verran, mutta aloitetaan tää video, tai videotuotanto, videosarjatuotanto, mikä tää nyt onkaan, niin aloitetaan se ihan näinkin kevyellä aiheella kuin maailman pelastaminen. Ja miten me tää maailman pelastaminen tehtiin, niin käytiin istuttaa vähän metsää, joten käydään katsoa, miten se homma toimii. Let's go! Anna morjes! Niko morjesta. Mihin me ollaan nyt tultu? Tossa on meidän työmaa ja se pitäisi istuttaa. Meillä on tulossa vähän kiireinen kesä, niin muisti justiinsa, että piti kompensoida nämä meidän kaikki päästöhommat ja pelastaa maailma. Ja ollaan tässä tänään menossa tänne radalle, niin tultiin tässä ohimenomatkalla tekemään vähän maailmanpelastushommia. Ja tehdään nämä nyt alta pois ja sitten mennään takaisin aiheen pariin. Niin ei mitään. Mä asetelen nämä puut ja laitetaan ekapuu tolle saaren tytölle ja pojalle. Jinna ja Jami siellä on kovasti panittanut, niin asennetaan kummallekin oma puu ja isälle vielä kanssani. Kiitoksia yhteistyöstä ja silleesti. Hyvää huomenta. Meikäläinen nukkui tässä bussissa ja kello on 5.30. En todellakaan aamuihminen. Tänään mennään asentelemaan sitten jonkunmoisia havuja tai havupuita tai jotain puita metsätrion kanssa tonne jonnekin Tampereen ja Huittisten välimaastoa. En muista enää sen nimeä. Täytyy vähän herätä tässä. Mä menen herättää Keken tosta, se nukkuu tosta allilla. Miksi ne aamut on aina vaikeita? Mä en vielä tiedä sitä, että kummalla me lähdetään. Tuolla crafterilla vai tällä bussilla? Et pääseekö tällä bussiin siellä metikas? Mä en sit työ. Kun tarkoitus on se, että sit mennään sitten jatkaa matkaa tonne Samulille penkittää sitä. Kun mennään tällä bussilla. Mut hyvää huomenta. Katsotaan minkälainen päivä tästä tulee. Ainakin erilainen, mielenkiintoinen. Me pelastetaan maailma tänään. Huomenta, metsuri. Huomenta. Täältä kasvataan vähän metsää. Mennään laittamaan vähän havuja. Nukuitko hyvin? Oliko tyyli? Itse asiassa joo. Mennään 2 tyyliä. No niin, missä sun peitto? Tässä. No niin, mennäänhän laittamaan tavaroita. Joo. Tästä tuleekin keke vähän semmonen opiskelumatka. Varmaan vaan laittaa käyntiin, että saa nää luuttua. Oh. Niin onhan sulla tällä renkaata, mutta niissä on vanteet. Oikeesti. No niin, tuntihan siinä pätkähti, että saatiin tavarat pussiin. Kello on 7, piti lähteä. Kuudelta. Nyt vielä taas otetaan tosta toi kohde. Me ollaan tunti myöhässä. Täytyy sanoa, että ollaan tunti myöhässä. No niin, nyt saadaan aamupaloja. Aamupalan jälkeen lähdetään pelastamaan maailma. Joo. Mites me keke pelastaa maailma? Ai miten? Miten? Istutetaan vähän puita. Mennään istuttaa vähän puita. Istutetaan kokonainen metsä. Joo, ei kato, näppäsi homma. Istutetaan tänään semmonen 1400 puuta. Ja metsuritrio on siinä meidän apuna, niin. Ja haastatellaan vähän niitä. Oho, nyt vähän vauhti karkaa. Mä keskityn tähän ajamiseen. Merisumies on eri mies. Samuli tykkää tuosta merisusta. Sanois, että mersu, kun kaikkia saisi ajais mersulla, niin maailma pelastus. Olen eri mieltä. Rupee taas kyllä olemaan sen näköistä tää maisema ja tää tien leveys, että se crafteri ei olisi ollut mikään hirveen huono vaihtoehto kyllä tässä kohtaa. Mutta mennään isomman oikeudella. Eikös me sillä selvitä? Selvitään hienostihan tää menee. Eihän tää ole sahasta. Ei ole yksikään liikennemerkki tolppaa mennyt vinoon. Vielä. Niin vielä. Entäs ihan hirveet ylimääräisiä? Tää on kyllä semmoista taituroimista näin tämmöisellä kapeella tiellä, kun ei jää niinku... Siinä on niinku puolellaan 5 senttiä vai 10 senttiä ylimääräistä, niin... Tää kun...
Nää ei oo ihan suunniteltu tämmösille autoille nää tiet. Tuskin nää leveneekään tästä, kun tässä on vielä 10 kisaa jäljellä. No, ei se mitään, ei nyt tässä häiriä. Silleen kuitenkin tota ajokokemusta on se 3 kertaa pohjalla, niin antakee vähän armoa, antakee armoa YouTube kanssa. Pitäisiköhän laittaa tuo turva vielä. Mä luulen, ettei sitten mitään hyötyä niin tässä konkurssissa. Laittoi aamulla pitkät kalloiset varmuuden vuoksi, kesäkuun 3. päivä kuitenkin, että sen verran oli kylmä aamulla, että joutui vielä laittaa äijikset jalkaan. Kyllä mä luulen, että mä otan ne kyllä pois tässä, kun pääsee. Joo, ja toissa aamuna satoi kuitenkin lunta. Niin satoikin. Mutta on sitten joskus juhannuksenakin lunta satanut. On. Suomen kesä, hyvin vähän lumin. Kyllä. Mutta ihan kivoja maisemia tässä on ollut matkalla. Mutta siis kyllä täytyy niinku hattu päästä niille, ketkä tätä ajelee talvisi isolla autolla ja jollain täyspitkällä, niin kai siihen tottuu, mutta ei se varmasti mitään herkkuu. Kommentoikaa sinne rekkapenat ja tytit ja Liisat ja Kimmot, niin minkälaista se on ajaa talvella tämmöstä serpenttiiniä. En tiedä, olisiko musta sellaiseen. Mutta kertokaa, minkälaista se on. Pelottaako se? Joo. Meitähän kato otettiin jotain. Mä en sit työ. Tässä käydään niinku vaikka käppäillen kattoo vähän tota, että onko toi kuinka pehmeä. Tästä tulee tilanne. Morjesta! Terve! Hei, mitä te meinaatte? Oma Kuopio meni näitä. Raumalleko pääsisi, niin kaikki on hyvin. Hei, peruutaks sä tonne? Niin mä vähän meinasin, mutta katsotaan miten meni. Okei, joo. Se voi odottaa varmaan aika pitkääkin. Ei varmaan taivu vielä tästä. Täytyy päästää toi vielä tosta. Pitäisikö auto oikeesti jättää tielle? Mä menen kyllä nyt pihan katsomaan tän suorituksen. Mitä olet? Mä sanoin jo Nikolle, kun mä lähdin pihalle, että se ei sitten auta, että tiedän näin. Ota vähän hazardi tossa, mutta en mä sitä kyllä uskalla tonne vääntää, koska... Koska. Niin. Ella. Niko morjesta. Moro. Moikka, Emilia. Niko morjesta. Anna morjesta. Niko morjesta. Mihin me ollaan nyt tultu? Tossa on meidän työmaa ja se pitäisi istuttaa. Eli aukkoa kohde. Aukkoa kohde. Ootteko te näissä kummelivitsi? Oli hyvä materiaali. Mä otin loppusili. On niin pojat. Se on kuulkaa sellainen homma, että se metsä piti asentaa 2 kilsaa tonne päin. Hyvin menee. Jatkakaa samaa mallia. Toivottavasti tänään ei käy näin. Ja me ollaan nyt Satakunnan Kauatsalla. Okei. Okay. Kyllä. Ja tohon me asennetaan niinku metsä. Joo, kyllä. Nimenomaan asennetaan. Vai istutetaan? Jos istutetaan kunnossa. Onks mulla termit kunnossa? On. Ei termistä. Sillä ole mitään merkitystä termeille, kunhan homma hoituu. Joo, siinä on peräkärryllinen puita. Mitä nää on? Nää on kuusen taimia. Kuusta? Joo. Onks tää joku eri... Mikä lajike tää niinku on? Onks näillä jotain eri lajia? Mä tiedän vaan, että se on kuusi. Tää on ihan 1-vuotisia ja 2-vuotisia kuusi. Et joku asiakas haluu 1-vuotisia ja joku 2-vuotisia. Et niillä on pieni hintaero. Mut onks niinku kuusi eri lajeja Suomessa? On. Mutta... Lehtikuusi, sit perus tämmönen metsäkuusi, sanotaanko se metsäkuusi. Joo. Sitten on kaikki jotain hienouksia, Douglas-kuusia. Joo. Niin tää oli... Tää on ihan se metsä, perusmetsäkuusi tämä.
Okei. Okay. Sillä lähdetään liikenteeseen. Joo. Joo. Mitäs tuossa on nyt sitten tärkeä tietää, että mä en asena sitä kiven päälle, tai siis istuta. Katso ne paremmin tuolla. Tuolla istuttaisiin sitten. Niin. Joo. Laitetaan okay. Vakat täyteen taimia. Mikä vakka? Joo, istutusvakat. Okei. Okay. Saatte tämmöset laittaa itsellenne päälle. Joo. Saa viimeisen päälle. Ja noi on nimenomaan urakkavakat, koska saa molemmin puolin. Joo, siis mehän muuta tehdä tää urakkahommia. Joo. Me ollaan yrittäjähenki siinä. Täällä on laiskamiehen sit tämmönen yksipuolinen. Keke! Sullekin! Tää nyt sit kekelle tää. Okei, no sä lähet sit urakkahommia. Joo, joo, mä oon nyt kaksi. Joo, sulla on kaksi. Joo, jes. Siis silleen, että nyt on niinku neljä yhteensä, eikö silleen? No sillä lailla, ota säkin, ota munki, mä voin antaa munki sulle, joo. Me ollaan tehtykin päivätyö, joo. Joo, urakkahommia. Mä oon kato tää laiskamies nyt. Noniin. Me ollaan siis aamusti, kun me teitä odoteltiin, niin me istutettiin jo 6 laatikkoa. Joo. No niin. Teille ei ole enää kuin 6 laatikkoa jäljelläkin. Joo, joo, kato, urakallahan näitä vedetään. Tämä on mielenkiintoinen. Eiks nyt silleen niinku... Sä näytät ihan metsurilta. No niin, joko lähdetään? Odota hetki, on toimii mukaan, niin mennään. Niin vielä. En mä niitä halua. Te voitte laittaa tänne. Laitetaan vähän kekel taimiin. Joo, kaikkea mäkin lupaan. Joo, mä kans ihmettelen, että mitä te teette täällä. Lauantai-päivä tuutte kauan, että sä listuttaa. Joo. Kyllä siis ei niinku parempaa tekemistä voi olla. Ei, katsotaas. Mitä Niko lupas sulle, että sä sai huijattua sun mukaan? Niin. Ei mitään. Okei. Ei, sä siis tosi ystävä. Joo. Hyvä. Joo, joo. Ajattelin, että Nikol riittää, jos jättää 10. Sillä menee siinä ehkä se tunteroinen. Voi olla, että menee 2. Aloittelija oli ihan hyvä määrä, että 10 tunnissa. Mut kekel mä laitoin vakat täytään kuitenkin. Niko. Nyt sä saat nää käsineet itsellesi. Ja me jatketaan sitten, kun te lähdette. Joo. Ja ne on nitriilikäsineet. Eli suojaa noita torjunta. Tarjunta-aineet, mitä noissa käytetään. Niin mä otan sitten tietysti tosta kiinni, missä... Eli siellä on nyt jotain ötökkämyrkkyjä siinä, ettei ötökät syö niitä. Kyllä, just näin. Okei. Okay. No niin, nyt mä otan tän. Ja nyt kun mä oon valmis... Taimi tippu. Ai. No onneks täällä on apuri. Siinä on joku jemmannut. No niin, laitetaan se sitten jo. Se on jäänyt okay. Joltakin edelliseltä työpaikalta. Se on jo valmiin. Muistit, että sulla on yksi taimi, älä istut hirveän. Monta tänne saa laittaa kerralla, jos sulla niinku sarjana vetää. Yksi vaan. Niin, tää niinku... Sarjakulitus. Siis te puhuitte, että urakal pitäisi tehdä, niin nyt nää pitää yksitellen vai laittaa. Silloin ymmärtää monelle eri tapaa. Mennään Ella, ehkä siis. Eihän me näitä kaikkiin. Me istutetaan nää sitten. Mä en osaa tätä. Sitten kun ollaan videot otettu ja esitetty, että sulla on vakat täynnä, me istutetaan ne. Voidaan aloittaa ihan tästä. Okei. Okay. Meillä on tässä nyt noin 1,3 hehtaaria aukkoa. Onko se niinku 100 metriä kertaa? Joo, hehtaari on 100 metriä kertaa 100 metriä. Mun pitää ehkä tietää, kun mä mittamisen. Niin joku pitkällä matikalla voi sit laskea se lopu siihen. Joo. Tänne on tullut moto, ottanut puut ja sitten on viety puut ja risut pois. Sitten on tullut kaivikone, muokannut tämmösiä mättäitä, mihin joo. Me nyt istutetaan nämä taimet. Niin, eli tänne on valmiiksi tehty tämmösiä joo. Kuoppia, niin kuin, että näitä ei nyt ihan vaan niin kuin mennä tolleen laittaa pystymetsää silleen, että ilman mitään ei ole käsitelty. Joo. Toki, no siihen voidaan tulla myöhemmin sitten. Jos sattuu olemaan joku löyhä paikka. Niin sit pitää laittaa sinne muokkaa mattomaan maahan. Joo. Mutta suurin osa on näin, että hyviä mättäitä näihin niin, saa laitettua. Niin, nimenomaan mättää keskellä. Mites tuota tiheästi tämmöstä voi niinku asentaa? No, kuusikko laitetaan 1800. Joo. Ja metri 80. Ja se miten niinku siis, eli mikä se etäisyys on niinku toisistaan? Tarkoittaa sitä, että kun me otettais koealaa, meillä on semmoinen koealamitta, me voidaan ottaa sekin. 3,99 metriä. Joo. Niin siitä säteeltä, jos me laitettais se mitta tähän, niin tässä säteeltä, niin siihen pitäisi tulla 9 taimea. Okei. Okay. Köyden veto. Joo. No niin. Ella vastaan. Tuki alkaa. Metsuri VS. No niin. Nyt hommiin. Eli mä seison tässä näin. Näköjään.
Tämä naru on 399. Yes. Ja sä kierrät. Ja vaatehuoneelta. Mutta teille YouTube kanssa niin laita alekoodi, niin se on 299. Kato, meinasi tossa. Nyt kierrät ympyrän. Okei, okay, sä tän jo tallasit. Kato kuin vinosta on nyt. Täältä on enemmän tehdä ihan tuhoa kuin hyvätyy. Ella seisoo paikallaan, mutta sun pitää liikkua. Joo, ja lasket. Onks musiikkia? Sitten kun mä pysähyn, kun tota, niin musiikki loppuu. Sä katsoit mihin asti, mitkä taimet. Pitää laskee nyt kaikki. Mikä... Yksi. Ei se ylettynyt. Ei, totta, ylettyykö se? Ylettyy, kun vähän venyttää. Ei ylety, kun sit tulee liikaa. Okei, nyt Niko, sä aloitat näistä kahdesta puusta, eli 1, 2. Pitääks samalla kuin alasteikäiset opettajat? 1, 2, 3, joo. No niin, sä meinasit. Nyt me kävellään tästä eteenpäin. 3, 4. 1. Ei kun tää on jo 4. Se on 4, eli nyt sä pysyt vettä. Sä sekoitat. Nyt sä lähdet menemään. Palaanko? Mä en voi mitään lähteä menemään. Tää on ihan pahempaa sekoilua kuin meillä tallilla. Onneksi sä et oo yleensä siellä. No niin, 4. Me jatketaan 4. Nyt Nikokaa tätä. Joo, ihan kahdestaan. Eli noin, jos sitten nyt miettii, että tähän tulee taimi, tonne tulee noin pari metriä välein. Joo, vähän vaihtelee se 2 metriä. Mut niinku ei mielellään niinku lähemmäksi. Ei istuta tähän ja sit seuraava tuohon niin. Ja tiedätkö, sit se on jo liian tihäs. Kauas te ootte nyt niinku tehnyt tätä touhua? Ja... Mä oon 7 vuotta niin täyspäiväisesti. Siitä 3 vuotta ollut yrittäjänä. Mistä te saitte idean tähän? Hei, se oikeastaan tuli meidän isältä, että silloin ihan lapsesta asti mulla on tehty niinku kesätöitä. Joo. Isälle. Ja tota, sit se innostus sit lähti. Kyllä mä sanoin, että kyllä tää on mettässä parempi olla. Tää on sit niinku kokemusten kautta tulee sit niinku, että on ennemminkin se, että tän niinku oppii sit tekemällä kyllä, vaan. Kyllä. Ja sit vuosien, tai sitten että teillä on varmaan niinku suvun kautta tullut sitä oppii ja, niin, ja sit tai sitten niinku läheltä jostain. Joo, joo, ja sitten silloin nuoren tyttön, ollaanko me kovin vanhoja? Silloin nuoren tyttön! Niin, nuoren nyt ollaan niin vanhoja tosiaan. Niin, joo, niin. Nuoren tyttön, niin sit laitettiin isällä videoita työmaalta, että mitäs tässä kohtaa nyt sä niin, tekisit. Se neuvoo kotoa käsin. Kyllä, parasta. Tai töistä sitten. Käsin. Se oli töissä ja me pommitettiin sitä, että no mitä tässä kohtaa. Ja... Mutta sillai, puun istutus. Eka tullaan mättään luokse ja tiivistetään näin. Vähän yksi potkaisu riittää. Sitten kairataan syvälle. Joo, jatka vaan. Sitten nostetaan noin ja pamautetaan täältä. Joo. Näin, lukitaan ja sitten tiivistetään ja katsotaan, että taimi jää suoraan. Joo. Ja sitten voi kokeilvia täältä sillä hennosti, ettei se nouse. Joo. Ja sitten se on hyvä. Sitten seuraava. Okei, ja sitten se olisi pari metriä päähän seuraava. Joo. Jos on mahdollista, niin katsoo vähän niin kuin ylenevältä. Ai niin, ettei joo. Se kostu niin kuin liikaa se, tota, se juuri. Sä oot niin kuin asia ytimessä nyt. Ja mielellään siellä keskellä. Kuulitteko? Mä oon asian ytimessä. Joo, no niin kato tuota, kokeiles vähän. Oliko mulla oli täällä puu? Karvat joo, älä laittaa pois. Karvat näkyy, katosta. En mä sanonut tätä. Kairaat se oikein syvä. No niin, mitä mä nyt sitten, tota, noin, niin, pitääkö tästä niin kuin joo. Näin? Joo. Noin, hyvä. Sitten. Ja sit polkaset. Tässä on palkimia niinku liikaa. Joo, mikä tää on? Käännät näippäri. Mikä tää on? Tän sä saa painettua. Niin, niin elikkä se on vaan niinku painamista varten. Ja sitten tää aukaisee. Joo, pidät. Niin. Molemmin kädet. Ja nostat samalla ylös. Noin! Ja nyt meinasit lentää. Yes. Ja sitten... Enää 1500 jäljellä. sitten tota tiivistät hyvin. Ei tarvi kättä käyttää, vaan... Ihan vedättä. Hellästi. Ei, niin, ihan näin. Näin istutetaan rakkaudelle, näit silitetään, kato jokaista. Oh. Sä kaavit jalalla, tiedätkö? Jos sä vaan näin vähän painelet, niin siinä jää ilmaa. Joo. Ja sit se kuolee. Älä eli kuole. Stay alive! Me tarvitaan sua vielä. Ei, sit sä kokeet näin, että se on hyvä. Onko kaikki hyvin? Kaikki on pro. Hei Niko, sulla on nyt yksi, saat yhden taime perässä, alapa istuttaa. Noniin. Joo. Onks tää joku kilpailu vai? On. Musta tuntuu, että mä tohon mun ei kannata kyllä lähteä. Ei vaan.
Onks tämmönen nyt yleistynyt, mitä me tässä nyt tehdään, että niinku tehdään tätä hiilikompensaatioa ja... Kyllä, ja esimerkiksi tämäkin taimi tarvii siihen yhteyttämiseen sitä hiilidioksidia, niin. Jotta tästä kasvaa vahva, hyvä puu. Niin nyt kun me istutaan nämä taimet, niin nämä alkaa sitomaan hiiltä, ei tietenkään vielä näin pieninä, mutta 10-20 vuoden ikää. Joo. Ne alkaa sitomaan hiiltä itseensä. Ja sitten kun me tehdään kaikki taimikohoidot ja tällaiset... Ihan tästä istuttamisesta lähtien, kun sä istutat hyvän metsän tarpeeksi ihan oikeaan tiheyteen, niin sieltä lähtee se hyvä metsäkasvu. Kyllä. Ja sitten kun sä hoidat taimikot hyvin, pidät metsät kunnossa, niin se on se. Elikkä nämä puut niinku tasaa tätä ilmastoa. Kyllä. Ja näitä niinku tarvii olla sen tietyn. Ja jos ei hoideta, niin se on sitten taas niinku huono. Niin silloin ne puut ei sido niin hyvin sitä hiiltä, mitä taas hyvin hoidettu metsä. Joo. Eli käytännössä jos me annettaisiin näiden puiden kasvaa ihan tiheessä, ihan lähekkäin. Niin. Eikä ikinä käytäisi koneella harventamassa tai sitten raivaussahalla tekemässä mitään hoitotöitä, niin ei se sido niin paljon hiiltä, semmoinen puu, mikä kasvaa ahtaassa. Vaan se tarvii tilaa, voidakseen hyvin ja kasvaakseen sitten tukevaksi, tukiksi. Järeytyy. Mm. Mitäs te olette, mulla on nyt tämmöinen juttu mielessä, mä unohan aina mun pakko sanoa, menen mitä muistan, mutta joo. Siis mulla on sellainen niin kuin käsitys, että niin kuin nykyään Suomeen tulee EU-sta niin kuin metsähoito-ohjeet, YMS, ja eikö EU-ssa aika paljon... Niin kuin, tapettu jo niin kuin metsät ja peltomaita suurimmaksi osaksi, että tuleeko se niin kuin ohjeet vähän väärästä paikasta tällä hetkellä? Siis mitä jos, niin kuin teidän mielipide? Siis jos ne kaikki on menossa läpi, niin järkytyn. Mä en ole hirveästi halunnut perehtyä siihen, ettei mun yöunet mene. Että se on parempi, että mä tiedän vähän vähemmän. Niin saa nukuttua öisin, mutta siis mut toivottavasti Suomen metsä pysyy Suomella, eikä EU-ala niinku päättää, saako tosta nyt kaataa puuta tai... Niin, elikkä te olette sitä mieltä, että se ohjeistus pitäisi tulla niinku täältä ammattilaisilta. Kyllä. Miten juuri tasolta pitäisi kuunnella meitä, eikä vaan niinku... Byrokratiaa sille, mitkä ei ole täällä niinku tekemässä tätä hommaa. Ja metsäasiantuntijoita parhaimmin he tietää. Ketä istuu siellä parlamentissa ja... Niin. Totta kai niilläkin on tieto ja taito, mutta se, että se olisi niinku järkevä oikeasti, ettei se mene ihan niinku hulluksi. Ja tämä on niinku tärkein elinkeino Suomelle, tai yksi tärkeimmistä. Niin kuin metsäteollisuus. Niin. Ei elikkä... hirveästi työpaikkoja tuo ja rahaa. Eli metsäteollisuutta niinku, ohjataan tällä hetkellä niinku muualta kuin Suomesta, mikä on sit, tuntuu vähän hullulta niin sanotusti. Joo, mä en tiedä kuinka vahvasti sitä tällä hetkellä ohjataan muualta. Mutta jos tulevaisuudessa menisi siihen, niin se ei olisi ehkä hyvä juttu. Onko teillä jotain niinku semmoista, mitä te haluaisitte tavallaan sanoa niinku Suomen päättäjille, niinku jotain vinkkejä, että hei, että tämmöinen homma, niinku, tälleen tämä kannattaisi niinku ehkä hoitaa. Onko teillä niinku mitään mielipiteitä siihen? Että... Miten Suomi selvisi vaikka sodan jälkeen? Niin se oli se metsä, mikä niinku auttoi Suomeen nousee. Yritetään muistaa se, että se tulee olemaan jatkossakin meille se tärkein juttu oikeasti, että meillä on tämä metsä. Onko se niin kuin jopa vientituotteena? Tai on, niin kuin... on. Ihan kokonaisuudessa. Siis, kun metsä hakataan, siitä tehdään vaikka lautatavaraa ja siitä lautatavarasta tehdään taloja ja näin poispäin niin. Huonekaluihin. Ja... Että se olisi hullua ostaa se tavara sitten niin kuin muualta. Ja kyllä se nykypäivänäkin tulee. Ja niin kuin porukka sanoi, että hakku on huonosta, että sitten se hiilidioksidi pääsee niin taivaan tuuliin. Mutta Silloin kun siitä työstetään jotain, vaikka tehdään hirsitalo, niin silloin se hiili säilyy siinä puussa. Niin. Se on hiilivarasto silloin kyllä. Se puu. Siirrytään peränurkkaan. Siellä on vähän parempaa maastoa, niin olikin jo kiven. Sitten sä voit nostaa niinku... Aha, kato. Mulla oli auki tää. Oliko näin? Joo. Sit sun pitää polkaa. Etpäs arvannutkaan, että se kuusi tuli sieltä. Ei, sit sä polkaset siitä. Näin. Kato, tässä on tämmönen vapautin. Joo. Hei. Joo. Noin. Etpäs arvannutkaan, että mä en osannut tätä. Noni. Nyt mä incoming! Kyllä mä vielä jonkun jekun tässä teen.
tässä. Niin tässä on nyt tämä näin. Nyt mä laitan sen niinku tähän. Mut ensin muista potkasta, eli sitten se tiivistyy vähän. Just. Niinku näin. Joo. Sitten se sinne. No niin, sit nostat se ylös. Mä painan väärästä polkimesta. Mistä sä nyt painoit? Driftinkuljettaja, en tiedä, tässä on kaksi poljita. Mä polkasin aivan väärin. Sun pitää tehdä monta kato, asiaa samaan aikaan miehillä on. Kato. Potki aivot, niin homma ei selittele. No, vaikka... Hei, sä oot meillä nyt... on koko viikonloppuaikaa. Mulla meillä on nyt... yöpaikka tuossa bussissa. Siellä on makuupaikat. Sulla on enää 158 taimea tän jälkeen. Onneksi mä otin ruokaa mukaan. Ota nyt se. Onks teillä kiire mihinkään? Ei, siis taas voidaan olla vaikka monta viikkoa. Tää on niin lempi. Siis tuollahan on, kato, siellä on viis sänkyä ja tota noin niin... Tää on ihan lempi homma. Siellä on mikrot ja tota noin niin... Systeemi. Jääkaapit ja... On, no. Hän vaan miettii nyt jotain kylmää juomaa. No niin, ja yöpaikkaa. Niin, joo. Nyt sinne, hyvä. Näin. Tehdään ekana no. työt. Näin. Sitten sieltä. Mietitään sit, missä nukutaan. Oikein kun kyllä, ja sit ylös vedät. Suoraan ylöspäin. Ja sit vasta painaset tuon. Noin. Ja sitten tiivistys. Katot, että se jää suoraan. Ettei tuu vinoa puuta. Hyvä. Mä meinasin just sanoa, että mä teen nyt kuule laadutarkastuksen. No. Jos sä huijasit. No. Viimisepä. Hei, no niin, oli hyvällä. No niin. Koht me voidaan ottaa se kuule. Hommadone. Paljon niitä oli jäljellä? 158. Paljon. 158. No niin. Ei mietit lukuja, vaan mennään eteenpäin. Voi siihenkin, voi potkas joi. Niin. Oikein. Laitanko mä tän tänne myös? Joo, liian harvaa. Incoming! Hei, sä et muistanut tampata nyt sit maat. Mä tamppaan eka. Oi! Ei pitää tiivistää. Hyvä, sieltä tulee työmaajohtajalta tuli. Ei ne turhaa kato työmaalla johtajat. Älä noi. Sitten vähän noin ja... Noin ja... Oi että, täydellinen! Hyvä. Kenellä sä istutit sä taime, hei? Itselleni. Näin. No laita siihen, sekin on ihan... Mä, näit mut mä laita mennään, muista näitä puita. Hyvä pohdinta. Laita mieluummin sit tohon keskelle. Koska se pitää... No. Hetkone. Mä ollaan oikeesti niin kovia ensi viikolta. Oho. Siitä. Oho. Oman työn raatajille oho, munkit. Joo. Ja sit vähän juotavaa on, oho, on joka sorttia pulia ja ui, mitä kaikkea, ole ui, hyvä. Vähän toi on kyllä sepän värinen toi. Tämä. Mutta se vihreä, mikä tää vihreä? Tää on kato. Se on ihan itse päässä. Ei kun hei, mä otan tää Finrifti. Tää on Finrifti vihreä, mä otan tän. Puhdista, mä en, mikä tää niinku? Puhdista mun enää juomaa. Tosi terveellinen. Tosi, onks yhtä terveellisiä kuin munkit? Kyllä. Onks meillä nyt niinku tauko? Oh. Miten mä suoriuduin tästä niinku hei, asentamisesta? Sait tosi... Menettele. No ei vaan. Sait tosi hyvä. Yes. Hän kehuu vähän liikaa. Ihan monta, ok. Monta mä istutin? 10. No, oota, katsotaan. 4. Kyllä sieltä on mennyt. Hei, tosi tärkeä. Kummat vakat noista suuskit. Eihän, ai oikeesti. Koko laatikolli. Mut sulla oli kaikki bisneksiä, joo, kaikki haalarihommia. Tolleen mäkin yritän sanoa aina jätkille, että mulla on kaikki bisneksiä, että koettakaa ne ymmärtää mua. Ai että, otetaan tällä päivää. Otetaan niinku sillä, cheers. Joo. Cheers. Tietin roikkuu. Hei, mä tätä... No niin, hetkonen. Hei tota, nyt kun mä oon pellellyt tässä aikani, niin aloitetaan vakavoita. Voitteko te nyt näyttää, että on ihan, että miten tää niinku ihan oikeesti tehdään, että ei oo ihan, ei jengiltä oo semmoista käsitystä, niin. Tää on ihan pelkkää pelleilyä. Eli niin, tässä tota... potkit ensin mätästä, sit sä isket tää pottiputke maahan, kairaat sä siinä syvälle, vapautat. Sitten tiivistys ja taimi jää suoraan. Ja kokeillaan, onko se siellä tiukasti. Te olette tota sen verran tehnyt, että menee niin. Jo niinku ihan luonnosta. Ja teillä on niinku joku tämmönen taktiikka, että teillä on tietty etäisyys toisistaan, niin te saatte suoraan sitä ruudukkoa täytettyä. Niin kyllä. Kyllä. Suoraa linjaa vedetään. Joo. Kuvion mukaisesti.
Toki tässä sitten ollaan... Varo, ette törmää tuohon koivuun, kun se on tuossa sun linjalla. Hei, hyvä kun sanoit, olisi muuten varmasti törmännyt. Ja mä häiritsen tässä kuvauksen kanssa. Joo. Ja sit hei, siellä on niitä kiviä, niin nyt, nyt tarkkana niiden aivan. kivien kanssa. Ai ai. 7 tuntia pitäisi saada päivässä vähintään se 1000-1400, niin sit on päivä täys. Okei. Nautitko sä tästä työstä? Nautin, mutta kyllä tää välillä ottaa päähän, että jos vettä sataa, joka työ ottaa päähän. Mäkäräiset, hyttyset, mä luulin, että täällä on kaarmoja, mutta ei ole. Oletteko te nähnyt käärmeitä? Mä en ole itse asiassa tähän kauteen vielä nähnyt, mutta kyllä niitäkin on. Anna on nähnyt kuulemma yhden. Selvisit siitä. Joo. Mitä sillä käärmeellä kävi? Se lähti piiloon. Noniin, nyt on urakka saatettu päätökseen. Kyllä, tai kyllä. päätökseen. En mä tiedä päätökseen, mutta siis toi läntti on nyt. Eli siinä oli nyt toi läntti. Ja... Joo, 1,3 hehtaaria olisi kyllä, ollut. Kyllä. Siinä on nyt ne taimet istutettu, mitä on, mikä oli suunnitelmissa. Kyllä, näin jo. Yes. 1400 taimea maassa. No kauas siinä meni? Ei siinä kauhean kauan mennyt. Puoli tuntia. Me tultiin vähän niinku taktisesti myöhässä, että te pystytte... 1400 plus sit vielä niin, lisää. No joo, totta. Eli yhteensä yli 2000. Koska joku kumminkin laskee. Niin. Niin. Reipas 2000 tuolle alueelle. Niin. Aika paljon. Projekti on nyt saatu tuolta osin valmiiksi. Ja haluatteko te kertoa teidän osuudet vähän niinku tästä projektista? Että mikä homma tämä niinku oikeastaan onkaan? Mitä me täällä niinku tehtiin? Miksi me tultiin tänne näin? Miksi me tulitte linja-autolla tän kauotsa perukoille? Niin. Me istutettiin puita, jotta me vähän kompensoidaan sit hiilijalanjälkeä. Me autettiin sit. Trio auttoi sit teitä siinä. Mikä toi metsätrio? Metsuri. Metsuri. Mä sanoin joo, niinpä. Teidän pitäis... Asennaksä vai istutaksä? Selkää saatsikko kamerassa. Metsuri trio. Esimerkiksi ton palstan omistaa meidän pitkäaikainen asiakas. Ja hänellä oli sitten edessä istutus. Ja sitten mä ajattelin, että no tätä pystyisi sitten hyödyntämään tässä projektissa. Kysyttiin metsäomistajalta lupa ja hän suostui siihen. Ja... Silloin oli ihan fine, että joku tuli ja maksoi sen puut. Se oli ihan maksaako joku oikeasti niin tästä näin? Että... Mutta sitten taas se, että mitkä ne vaihtoehdot on sitten vaikka kaupunkilaisella osallistuu, että ei välttämättä tuosta kerrostalon takapihalla ole semmoista metsälänttiä, mihin sitä laittaa. No ei joo, mutta ottaa yhteyttä just johonkin tämmöiseen metsäpalveluyritykseen tai paikalliseen metsähoitoyhdistykseen. Ja... Niin, jos haluaa olla osana. Niin. Ja googlettamaan löytyy, siellä on kyllä yrityksiä. Puun istuttaminen tai omista puun, niin sieltä varmasti löytyy. Tulevaisuudessa, mihin suuntaan tämä on menossa, tämä metsähoito? Suomi saa hoitaa metsänsä. Jos joku muu alkaa hoitaa meidän metsiin, niin mä sanon, että ei tule hyvä. Ei tästä tule mitään. Ei. Tuntuu vähän niin kuin, että Eurooppa nyt nojaa vaan meidän Suomen metsiin. Niin. Koska täällä sitä on. Joo. Ja on hoidettu hyvin. Suurin osa metsistä on hoidettu. Mutta silti meitä niinku syytetään siitä kaikista mahdollisista päästöhommista ja miten me tuhotaan meidän metsää ynnä muuta. Niin ja mä en tajua ylipäätänsä. Sitten mennään muualle Eurooppaan. Siis niinku ajattelisi, että kaikki jätettäisiin niinku luonnotilaiseksi, että mihinkään ei kosket, ei hoidettaisi sitä. Niin mä en niinku tajua, että missä niiden normaali ymmärrys on. Niin kuin siihen, että jos jätetään hoitamatta, niin sehän on niin kuin pelkkää huonoa vaan. Niin, se ei sitten kasva. Meillä on Suomessa talousmetsiä, mutta meillä on myös niitä vanhoja aarniometsiä. Joo. Ja ne on ihan ok, että ne jää semmoiseksi. Niin. Onko se näitä kansansuojelupuistoja vai mitä nämä sitten niinku on? Kansallispuistoja. Niin. Ja on sitten muitakin, mitkä ei ole kansallispuistoja, niin. Ne vaan on sitten tuolla. Mutta ne on eri asia sitten kuin nämä tällaiset. Joo, on eri asia. Ne saa olla siellä, kyllä. Ja niihin ei tarvi kenekään mennä muuta kuin ihmistä. Niin ja nykyään myös huomioidaan ihan, jos ottaa nyt 50 vuotta taaksepäin, niin silloin on hoidettu metsää ihan eri tavoin, miten nykyään. Et me huomioidaan, jos tehdään hakkuu, siinä jätetään säästöpuuryhmiä eläimille, sitten me jätetään raivatessa riistatiheikköjä, on tommosia tekopökkelöitä, mitä tuolla näkyy istuttaessa ja kaikkea mahdollista tämmöistä. Niin eri tavoin. Huomioidaan, ei ainoastaan vaatelle, että no niin, me hakataan, vaan siinä huomioidaan niin kuin kaikki se muukin, millä tavoin turvataan. Suomessa ehkä pyritään semmoiseen
kestävää metsätalouteen, mihin kuuluu sitten tämmöinen sosiaalinen, ekologinen ja taloudellinen. Ja taloudellinen on sitä, että me hoidetaan hyvistä metsää, että siitä saadaan tuottosa metsä. Mm. Ja sitten sosiaalinen. Sosiaalinen kanssakäyminen. Niin kerro sä sit. En mä muista. Sosiaalinen on semmoinen, että me huomioidaan niin esimerkiksi just nämä jokamiehen oikeudet. Mm. Että siellä pystyy marjastamaan siellä metsässä. Ja sienestämään. Ja se, että se on maisemallisesti hieno, siellä kiva lenkkeillä. Ja sitten ekologinen just, että jätetään niitä lahopuita ja huolehditaan siitä luonnon monimuotoisuudesta ja kaikki. Säästöpuuryhmät kuuluu siihen. Eli ne aina suunnitellaan ne alueet, että mistä niinku hakkuu. Se näyttää niinku tietysti tienvääriä, että onpa raan näköinen, mutta sitten se on tarkkaan ajateltu, että se, just se kohta on niinku raan näköinen, ja siis sillä on tarkoitus. Suomen metsät on niinku kuvioitu. Puhutaan kuvioista. Niin, että ne on niinku ruudutettu tavallaan joka asia. Kyllä, ja nimenomaan ne ei ole ihan ruutui, vaan ne on niinku eri muotoisia. Että se on maisemallisesti, kun puhutaan sillä lailla, että jos mennään tuon pohjoiseen ja siellä on niinku maisemaa semmoista. Maisemallisuutta. Joo. Niin, ja jos kuvio on ihan suora näin, niin, ja se hakataan kokonaan, niin siitä just jossakin puhuttiin koulussa vai, että jos hakataan koko kuvio, niin se tekee maisemaa niin kuin hirveä. Niin, että sitä mietitään ihan, että miltä se näyttää. Joo. Eli johonkin jätetään sit säästöpuuryhmiin ja vähän niin kuin sillä, että se näkyy. Ja kuvi, niin just toi, niin, että kuviot on eri mallisia. Niin, että niin, ettei suora linja. Joo, se on liian raju sitten ois niin kuin silmällä. Että on, vaikkei sitä tälleen tavallinen talliainen niin kuin mieti, niin kyllä. Niin. Onko olemassa jotain karttaa, missä niinku näkyy niinku ihan niinku tätä tavan talla ja niinku voi katsoa, että onko niitä niinku ihan, onko maanmittauslaitoksesta jossain niinku? Siis on esimerkiksi, meillä on käytössä karttaselain, missä on myös metsävaratiedot, niin siellä idea sitten. Sen mä haluan sanoa, että tuolla lehdet kirjoittaa kaiken näköistä, niin älkää uskoko ihan kaikkea. Koska ihan semmoiset jopa pätevätkin lehdet kirjoittaa nykypäin sitä, että Suomen metsätalous tuhoaa niin kaikki meidän metsät, ja meillä ei ole enää metsiä missään. Meillä on oikeasti. Meillä on erilaisia metsiä, meillä on erilaisia metsäpohjia. Ei heti, kun ajetaan sitä omaa mökkitietä ja siinä on jonkinnäköinen metsä, niin ei heti sano, että kaikki metsät on nyt pilattu, kaikki metsät näyttää ihan hirveältä. Ihan niin kuin siitä niin kuin tästä istuttamisesta ja taimikohoidoista lähtien me mietitään, kun me raivataan. Niin kaikki tiheiköt ja kaikki niin kuin me mietitään siellä jo. Ja sit, miltä se näyttäisi? Niin, maisemallisuutta niin, me jätetään jotain pihlajaa, jotain hienoa johonkin tien varteen. Se on sitten lenkkeilijä kiva näköinen. Esimerkiksi kasvaa. Eilen raivattiin, mikä se on? Tampereen tien varressa niin kuin koivikkoa. niin, ne oli niitä koivaa. Noi, se oli koivi. Tehtiin nuoren metsän hoito siihen koivikkoon, ja siinä, kun se oli niinku se ison tien varressa, niin totta kai halusi, että se näyttää hyvälle. Joo. Niin siinä esimerkiksi jätettiin pihlajaa johonkin maisemallisuuden takia tai jotain muut puulajia, ettei ole pelkästään kuusta alle ja näin poispäin. Ja se on itse asiassa tullut nykyäänkin, että ei ainoastaan ajattele vaan, että onko tämä kuvio tien varressa, vaan jopa ihan siellä perimmäisessä nurkassa miettii, että onpa tämä kaunis laita tai kuusi siellä männikössä, että mä jätän tämän. Ja jos me löydetään jotain poikkeuksellista, vaikka kosteikkoa, tai joku jotain männikös, joku kallio oikein, missä on vanhoja mäntyjä. Niin niistä ilmoitetaan sitten yhtiöille ja he rajaa se pois kuviosta esimerkiksi, että sinne ei kone mene ikinä. Ja siis semmos tuolla mettä keskellä siimeksi. Eli siinä, että ja semmos tapahtuu tuolla. Ja kukaan ei sitä näe, paitsi me sen tiedetään, mitä siellä tekee. Kyllä. Hei, kiitoksia kun lähditte tähän projektiin mukaan. Kiitos. Mun mielestä oli kiva tulla tutustua tänne, ja meikäläinenkin, kun on nuoruudessani ollut partiossa ja on ollut kiva tuolla metsässä olla, ja suosittelen kyllä jengiä menee metsään ihan vaan samoilemaan ja muutenkin käveillä ja vähän luonnon, siellä pystyy vähän niin kuin rentoutumaan ja vähän pääsee pois hälinästä. Joo, suositellaan ehdottomasti. Sen takia mekin ollaan näin rauhallisia. kyllä. Ja toinen nauru vielä siihen kruunaasi. Kiitoksia tästä mahdollisuudesta ja lähditte tähän projektiin mukaan. Ja
Eikä siinä. Kiitos. Kiitos. Kiitos ja nähdään. Nähdään. Moi. Siis. No niin, nyt on metsä. Metsä istutettu ja maailma pelastettu ja tota noin niin nyt lähdetään kohti Tunnet by Samuli ja tonne no, ja kaikki tietää missä Tunnet by Samuli majailee, niin mennään sinne ja testataan vähän, että saadaanko skylle säätöihin, niin tota niin. Mä en tiedä, mikä mä nyt oikeaan suuntaan. Hei hei! Let's go! Ei muuta kuin nokka kohti seuraavaa paikkaa. Tota. No. Katso kenguruloikkaa! Tuli sellainen loikka, että mä en osin tippuu tonne. Tai ei se mit. Hetkonen, meidän ei tarvitse tehdä suukäännöstä. Ei niin, antaa mennä vaan. Vai tarviiko? Ei toivottavasti. Tarvii. No niin. Tässä kun mä söhän sitä ympäri. No tässä. Helvet. Ootsä varma? Juu juu. Ei siitä se enempää. Tämmösel vähän isommal farmarilla kun lähtee työntää tänne. Mut Juhahan sanoi, että tässä voi niinku laittaa renkaat ihan reilusti ojan puolelle, että kun... Mä vähän tiedän, että siellä, tällä bussilla nyt on ajanut, mutta... Hirveen möllö, kymmentä henki kulkenut. Vaihtareita, otat sen. En mäkin. Mä jätän väliin. Siis mä ihmettelen, kun tuntui vähän, että oikein happi kulje, niin ei ihmekään. Kyllä mä nyt niin kuin tiedän, että sä tätä bussia tässä joku aikaa jo ajanut, mutta nuo rekkamiehen nuo pastillikoijat tässä, niin ei oo omaa niiden. Mutta joo. Oho, pikkasen oli puuduttavaa toi matka. Mä otetaan pikku väli. Me käytiin Lapualla vähän kiertämässä tota. Siellä ei ollut RE85, niin tässä oli Samulin vieressä on. Mikä tää nyt onkaan? Alajärvi. Täällä on tämmönen ABC-huoltoasema. Niin tää otetaan nyt samalla tohon suoraan tästä mittarista tänne. Täällä tänne vaikka kannut. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aika paljon menee polttoon. Paljon väikkaat, että menee. 140 litraa. 150, 160. Sä sanoit 150 litraa. Suunnilleen. Sanoinko mä 140 litraa? Suunnilleen. Onneksi ei löyty vetoa. Ois ollut pitkä matka kävellä kotiin. Tervetuloa Alajärvelle. Mun selkä kertoo sitä, että on muuten ajettu tänään. Monelta me lähdettiin 7:00. Ja 7:00 tultiin tänne. 12 tuntia touhuttu. Tätä menee ihan työstä. Ihan täydestä työstä. Menee. Eiköhän me oteta tää... Eiköhän me käydä ensin morjestaa tuolla. En mä tiedä, että tästä loppuu taas. Otetaan toinen. Moi. Mä toin viimeksi... Senare! Se on Furtso Möili! En mä ymmärrä. Mä toin viimeksi sulle kahviin, niin nyt mä toin mukin, niin sä voit juoda sitä. Onko sulla jotain muutakin siinä? No... Se on, jos sä haluat juoda jotain muuta kuin kahvia. Tämmöstä mä oon aina halunnut. Sulla on, kato tota... Jokinen tuli tossa vastaan, silläkin vissiin vähän aikataulut samanlaiset kuin meillä. No niin. Tuliko hyviä tuloksia? Tuli joo. Yksi tyhjentynyt hiilidioksidi sammutiin ja... Eihän. Joo. Mut, siis vehkeet on ihan... Nuo on pahoja nuo termotekit ja turpon ne lämpöhuput ja ne... Jos ne on joskus imennyt öljyä, sit ne ajetaan oikein kuumaksi, niin siinä saattaa tossahtaa. Että... Joo, aivan. Mä vien tää mun Kalle ja Aarja testille. Se on hyvä. Eikä ole kivaa kuvaa sinne. Oh. Muumipappa.
Joo. Käytiin vähän ajeleen, reissussa. Joo, ollaan vielä muuten sillä samalla reissulla. Niin muuten ollaankin. Ei tos yöllä hirveesti kuvailtu tai illalla, tai no, voi sitä laskea yöksikin, niin yritettiin penkittää Skylineen, mutta se nyt ei valitettavasti onnistunut. Ihan muutama veto saatiin, mutta ei tuottanut toivottua tulosta, eli ei saatu säädettyä sitä autoa. Sulla jotain järkevää lisättävää tähän? No, eipä oikeastaan siinä trikkeröinnissä. Niin trikkeröinnissä? Trikkeröinnissähän se niinku sähkövika on, että se on joko nokan tai kampiakselin. Mä en niin tarkkaan enää silloin aamuyöstä jaksanut kuunnella. Kyllä. Mutta johtoisine pitää uusi joka tapauksessa. Se johtosarja pitää niinku käydä läpi, että onko siellä jossain joku nirhauma tai joku vastaava. Se on tosi työläs projekti, rupeaa etsiä niinku tommosta vikaa. Et se tulee niin, että vedossa niin se rupeaa paukkuu ja poksuu ihan samalla lailla kuin himoksella. Ei siellä ollut vetoja yhtään, kun siellä oli sitä samaa ongelmaa silloin. Sitä vähän korjaatiin, mutta ilmeisesti se vika on vielä jossain piilossa. Piilovika. Mietettiin nyt auto tonne Samulille ja Samulilla oli ajatuksia, että mitä lääkkeitä siihen olisi. Ja katsotaan nyt, että miten nuo aikataulut menee, että onnistuuko. Mutta istutettiin puita, pelastettiin maailma, ainakin melkein. Saatiin hyviä aiheita, keskusteluaiheita, vähän pohdintaa, että miten metsäteollisuus kaikki. On ollut mielenkiintoinen matka. Ja en tiedä, tuliko tästä nyt liian pitkä video. Se voi olla, en tiedä. Mutta käy toki tilaa tämän kanava ja kaikki nämä perusjutut. Tykkää videosta, laita kommentti alla, mikä mieltä painaa. Ja tulevissa videoissa sitten näette, että ehditäänkö me SM-kauteen vai ei. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Ja niin, ja saa meidän tuotteitakin ostaa. Ai niin. Meillä on nyt T-paitoja. Nettisivut www.findrift.com. Siellä on T-paitoja nyt myynnissä. Niitä on itse asiassa kyselty kauhean paljon ja mä en ole niitä mainostanut edes oikein missään. Mainostetaan nyt omalla YouTube-videolla, että ostakaa T-paitoja, niin saadaan jostain osa rahaa näihin, koska tästäkin tulee aika kallis reissu. Mä sanoin, että ei varmaan 7 tonnia taas riitä tähän reissuun. Joo, ja ei tarvits seuraavalla kerralla mennä golfkenttä. Niin joo, nukottiin golfkenttä. Jostain se sähkö oli jätittävä. Mut miten se löytyi golfkentältä? Sitä tarinaa kerran. No. Ei mitään. Hei, kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa. Laita kommenttia, josta paitaa, tiipadaapa näin. Mä yritän keskittyä nyt tähän näin. Hei hei. Hei.